Morjesta, morjesta. Mitenkäs kaikilla muilla menee? Tänään me pelataan taas Blox Fruitia, koska mulla ei ole mitään hyvää muuta peliä, mitä mä voisin pelata tai mitään. Mutta ehdottakaa kommenteissa, mitä muita Roblox tai muita pelejä paitsi Robloxia pelata, vai pitäisikö mun koko ajan jatkaa vaan Robloxin pelaamista. Mutta mä pääsin 3. merelle. Ja se on musta todella kivaa. Mutta niin mikä vitsin manageri? It's too... No ei mua kiinnosta. Niin, mutta mä kerran sain tän ihme Fist of Darknessin. Ja mä en saanut tapettua sitä tyyppiä, vaan joku toinen tyyppi tappoi sen ihme Darkbeardin. Ja no, mä oon saanut aika paljon rahaa, kuten näette tuolla vasemmassa alakulmassa. Aika paljon rahaa, mutta rollataan tästä fruitti. Please or do, siis do on mun lempifruitti, please. Please or do, please. Pettymys. Mä arvasin. Siis Ioles ei melkein ikinä anna mitään hyvää. Mun 3 kertaa, kun mä sain jotain hyvää siltä on, kun mä sain soundin ja gassin ja sitten vielä budan siltä. Niitä mä en oo saanut kuvattua, mutta sellaista. Mutta tänään mä taas kuvaisin sitä, kun mä grindaan. Kun mä en tee mitään muuta kuin grindausvideota, kun mä grindaan ja vähän kerron kaikkea tällaista. Mutta mun koulussa tuolla ollaan tehty koulussa kellot, toimivat kellot. Se on juuri tässä mun vieressä. Muuten no mennään tänne 3. merelle nyt. Ja ruvetaan grindaamaan, koska mä haluan olla niin max level. Mä en halua olla mikään jätkä, joka vaan jää tälle ensimmäiselle saarelle ja rollaa fruitteja ja kaikkea. Mut mä vaan haluan olla max level. Ja mä vaan toivon, että ne adminit ei tee mitään päivitystä, että seuraava max level on 3000. Pirates have been spotted approaching the castle. Tai no mä en kyllä tuu ehtii sinne, kun kaikki maailman häkkerit tulee sinne ja tappaa ne ihan heti ne kaikki piraatit. Mutta otetaan tässä näitä piraattimiljonäärejä ja ruvetaan niitä tappamaan. Mutta anyway. Tästä tapetaan nää noin. Tää Darkblade on ollut tosi OP. Tää on auttanut mua aivan hirveästi. Mua harmittaa, että mulla ei 2 kertaa XPtä, niin kun se on niin ärsyttävää grindata ilman 2 kertaa XPtä. Mä en enää käytä tätä lightia grindaamiseen, koska mä vaan käytän sen lentoa, koska se on tosi nopea. Mulla on permanent lightti. Mä ostin itselleni sellaisen, niin mä olisin voinut ostaa yhdessä kohtaa Burn Dowin, mutta mä aioin ostaa tän Darkblade ja muita juttuja. Mutta mä en yhtään tiedä, mitä mun pitäisi nyt sanoa, mutta tää on ihan kiva pelata tätä Blox Fruitia. Mä en oo ikinä päässyt 3. merelle. Mä oon oikeesti niin onnellinen, että mä oon päässyt. Mutta mä teen yleensä tätä grindaamista ei niistä leveleistä, vaan siitä rahasta. Koska mä haluun rollata fruitteja ja kaikkea sellaista, ostaa hienoja fighting-tyylejä ja kaikkea sellaista. Mutta siinä olisi vähän kaikki, mutta mä en tuu lopettaa videota vielä. Tässä varmaan vielä 4 minuuttia grindaan ja kuvaan, mutta laittakaa kommentteihin, jos te haluatte lisää, että mä jatkan tätä mun YouTube-uraa. Kun mä oon aina halunnut olla iso YouTubettaja tai edes semmonen pikku YouTubettaja. Nyt kun mulla on tämmönen chanssi olla, niin mä aion käyttää mun aikaani videoiden tekemiseen. Mä tuun tekemään harvoin videoita, mutta niin
mulla on juuri nyt Soundi ja Creation treidaa. Mä voin treidata Budan vaikka mun Soundista tai Creationista. Ja muuten laittakaa kommentteihin, jos te haluatte pelata mun kanssa. Mä voin melkein aina pelata teidän kanssa. Melkein aina. Ja mä yritän saada tietämään, mitenkä tehdä Fortnite-videoita. Mutta mitä vitsiä, miksi mä käytän bazookaa? Ei. Toi oli oikeesti niin lähellä. Mutta anyway, mä en yhtään niin. Miksi toi sanoo, että mä sain 1880 tonnia rahaa, ja siinä eiku, vitsi, mä oon niin tyhmä, mä en tiennyt miten 2 kertaa rahaa toimii. Niin, mä sain molempia materiaaleja, scrap metallia ja nahkaa. Mutta tää on ollut aika kivaa tehdä niin se mitä mä olin sanomassa oli se, että tää on ollut aika kivaa tehdä näitä YouTube-videoita ja kaikkea. Ihan kiva, että rupeaa nyt tämmönen kesä tulemaan ja aurinko vähän paistaa. Mutta arvatkaapa mitä tänään muuten tapahtui. Kun mä olin tulossa koulusta, niin joku random koira, sillä ei ollut mitään pantaa tai mitään päällä. Se oli semmonen harmaa, todella pörrönen villakoira, mikä käveli tuossa viereisen talon vieressä. Ja se rupesi seuraamaan mua. Ei ruvennut mitenkään juoksemaan, mutta seuraamaan mua, kävelemään mua päin ja koko ajan seuraamaan mua. Niin mä juoksin 1100 kotiin, että mä olisin ehtinyt sitä pakoa. Siis se oikeesti pelotti niin paljon, mun sydän hakkas 1100. Siis mä olin ihan siltä, että ei vitsi, nyt mä saan jonkun vesirokon tältä koiralta, kun se purasee mua. Siis se oikeesti näytti siltä, että se olisi purassu. Mutta siinä nyt oli se koirajuttu. Niin muuten tää on oikeesti niin kiva olla YouTubettaja kerrankin. Niin kuin mun lempi YouTubettaja on Pakpa. Muuten kannattaa tsiikata Pakpan videoita. Varsinkin Pakpan kauhuvideoita. Ne on niin hyvät. Mut sellaista. Mut siis Pakpan YouTube-videot on aivan järkyn hyviä. Mutta tässä mä kohta lopetan tämän videona, koska mulla ei ole vaan aikaa tehdä kauheasti näitä videoita. Joten otetaan nää vielä tästä näin. Noin. Ota siitä noin. Nice. Ja nyt tää video rupesi tulemaan sen loppuun kohti. Laittakaa kommentteissa, jos te haluatte lisää tällaisia. Ja siinä olisi kaikki tälle päivälle. Morjesta. Siis oikeesti heippa. Brr.